Joo, aloitellaan Business Joensuun lehdistötilaisuus miesten superpesistä. Joensuun mailla Pattiojen urheilijat. Joma voittaa 2-0. Pattiojen urheilijat Sami Haapakoski pitkän piitte Joensuun mailla on nollilla, mutta sitten harvillinen heitto ja siitä sitten pääsi Joma kuskipaikalle tuossa toisella jaksolla. Siinä oli jo vähän jatkopallojen tuntua ennen sitä tilannetta. Kommentit matsista. No joo. Aika, onpa iso. Hyvä se on, kuuluu. Säikä. Kuuluu paljon. Sitä heräski tähän päivään. Ei, mutta... No ensimmäinen tuntemus on tietenkin pettymys, että ulkopeli mahdollisti tänään meidän roikkumisen tässä mukana ja sisäpelillisesti ei päästy kyllä lähellekään, missä meillä on potentiaali on, että totta kai tiedetään, että on yksi parhaista ulkokentistä vastassa ja siinä pitää olla hyviä lyöntejä, että se siellä pesältä päästään toiselle, mutta no, en mä tiedä, voisi olla tyypillisen tapaan, mutta kyllä me päästettiin vähän nyt kotijoukkojen mukaan peliin tuossa, että toisella jaksolla varsinkin, että harmittavia heittoja, mutta minkäs teet? Kysymyksiä Samille. Kiitos Sike. Konsta, onneksi olkoon voitosta. Ei nyt ollut ehkä niitä parhaimpia näytöspelejä myöskään Joensuun mailalta, mutta tärkeä eli 3 pistettä ja putki jatkuu. Kommentit matsista. No joo, hyvää ulkopeliä, hyvää tilanteiden tekemistä, mutta kotiuttaminen oli kyllä huono, jos 2-14 on siinä kärkilyynyt. Tällainen rutiini voitto. Kysymyksiä Konstalle. Kiitos. Loppuun asti. Se on nöyryttävä. Maalikin loppuun asti. Se on nöyryttävä tuossa noin. Jussi Haapakoski, ei teille toivottu lopputulos tietenkään. Hyvä oli se ulkopeli, mutta sillä ei valitettavasti pisteitä tänään saanut. Kommentit matsista. No se on juuri näin ja kyllähän se tietysti harmittaa, että jos annat yhdelle mestari suosikille ja tuplamestarille on 4 haralla, niin on se pikkusen liikaa tällä sisäpelillä. Ja katsoo tota meidän sisäpelin 15 kärkilyöntiä kokonaiset, niin ei se ollut kyllä siellä päinkään. Et tuskasta oli, ulkopeli on tyytyväinen, että saatiin ahdistettua kaveria kumminkin tuossa kotiutuksen suhteen niin tiukoille, mutta sitten sieltä pari kertaa meni pallo heittämällä puskaa ja siitä kaveri kuskin paikalle ja tällä sisäpelillä niin aika vaikeaa oli. Kysymyksiä Jussille. Ei muuta kuin onnea loppumatseihin. Doksa, onneksi olkoon voitosta. Tärkeät 3 pistettä. Kommentit matsista. Kiitoksia. Oli tämä monella tapaa eriskummallinen pesispeli. Älyttömän paljon kuitenkin hyviä asioita ja helposti voisi jäädä semmoinen fiilis, että sisäpeli oli umpisurkeeta, että 2 lyötyä juoksua vaan ja toki eikä kiistänyt, että kyllähän harhaa heitot ja oli niin kuin ratkaisevassa roolissa tänään, että toki me ensimmäisen sisävuoron jälkeen jo vähän aistittiin, mikä on tänään pelin henki, että Topi pelaa lautasella aika rohkealla ja riskilinjalla ja tietysti puolikorkeeseen tullaan varmasti lyömään ja joudutaan lyömään ja aika kohtuullisesti kuitenkin ne päästiin niin kuin korkeisiinkin ottamaan kotia ja tänään maallisen pelin henki, että korkeisiin syöttöön takaisin lyöminen ei ollut tässä pelissä osumatuson kohdille. Tilanteiden rakentelu oli äärettömän hyvä. Ehkä pieni semmoinen toisen jakson ensimmäinen sisävuoro, siinä pieni tietoinen riski vielä lähdettiin siinä 6:sta pelaamaan viemään. Ja se pikkusen sotki sitten toista sisävuoroa ja vähän peluttamista ja no osittain, ei kun 3. lähti kuitenkin ihan hyvin liikkeelle. Ja näin, että kuitenkin tosi paljon hyvää ja semmoista eheitä tekemistä ulkona. Toki no numerot näyttää, että oltiin hyviä ja siellä toki meillä sellainen valmius oli, että Pattu tänään varmasti jotain herättävää ja rohkeita tekee, varsinkin sen avausjakson jälkeen. Ja kyllä siinä viinirytmin muutos tulikin, että tuli niin kuin selkeästi ruve. He aktivoituivat ja rupesivat laittamaan merkkiä päälle ja saivat siitä sen avausjuoksunkin. Mutta 3 pistettä
ollaan siihen tyytyväisiä ja otetaan tästä myös sitten vähän harjoittelupankkiin myöskin sitten vähän vinkkejä jatkoa varten. Toisen jakson alussa otit Kuosan jokeripaitaan, se tuskeli sisäpelin peluuttamisen takia, niin tuota, onko siellä, oliko varotoimenpide vai mitä? En ole Iiron kanssa ehtinyt jutella, mutta ymmärtääkseni se eka jakson kävi syöksyn kotipesää sitä hakemassa, niin taisi vähän yläkroppaan tulla vähän tärskyä siinä, että ei nyt kannata. Kyllähän hän vielä seuraava ulkovuoro pelasi, että olin väikata, että ihan, niin kuin, ihan akuutista ja äkillisistä, mutta järkevä varmasti ratkaisu tässä tilanteessa. Selvä. Kysymyksiä toksilta. Kiitos kaikille.